Terve! Tässä on mun uusi kaikuluotain, Reimarin Dragonfly 7. Sitä tullut Seemapin maailmankartan kanssa, mitä on päivitettävä Seemapin nettisivuilta. Linkki löytyy tältä. Ja päivitys jälkeen sopiva vaikka arkipäivän kalastuskäyttöksikin. Jos nopeasti mä näytän, mitä menystä löytyy. Löytyy karttaplotteri, kaikuluotain, Damvision kaikuluotain, jaettu näyttölle tavallinen ja Damvision kaikuluotain, sitten kaiku karttaplotterin kanssa ja Damvision kaiku karttaplotterin kanssa. Sitten vielä asetukset. Tarkempi speksit löytyy reimarin.fi nettisivuilta. Jos luulette, että kohta tulossa videossa mä kalastaa sokeana, se ei pidä paikansa. Mä avaan Reimarin Wifish-ohjelma, mitä ilmanteeksi ladattavaa marketista. Ja kaikkun kuva siirtyy Wifi-yhteyden kautta tänne tablettiin. Tällä mä pystyn valittaa koko näyttölle pelkästään tavallinen kaikkun kuva, pelkästään Damvision kuva, tai sitten jaettu näyttölle saman aikaan molemmat. Ja jos näyttö on vaaka-asennossa, kuva on vierekkäin. Jos mä käännän pystyy sitten kuvan päällekkäin, silloin on helpompi vertailla. Tässä on vielä kameran nappi. Jos mä painan sitä näytössä oleva kuva, se tallentuu tabletin muistiin. Galleriasta pystyy myöhemmin katsomaan uudelleen otettu kuvia. Tässä on muutama kuva pilkimistä. Täällä yhdellä kalaparvi näkyy. Alhaalla Damvision kuvassa näkyy kalat ihan erikseen. Tuossa on yhdellä pikkukalaparvi, alhaalla muutama isompi petokala. Tästä ylempi viivassa näkyy minun mormuska. Ja alhaalla kala tulee kyttämään ja tossa kohdalla hylkää ja laskee pohjalla takaisin. Täällä yhdellä mun morri laskee alaspäin ja kala nousee pohjalta ja tossa on tärpi kohta ja täältä mä vedän sinä reiästä ylös. Kun kaikku ei ole vielä veneeseen asennettu, mä rakentanut kannettava reppumalli. Täällä alhaalla muovikotelo akun kanssa. Kaikun jalusta kotelon päälle ruuvattu ja peräpeilianturi laitettu puristettava anturitelisellä kiinni. Sitä oli käytössä mulla pilkimisessäkin. Mutta Reimarinille on tulossa oma reppumalli, missä on vielä pilkianturikin mukaan. Toivottavasti seuraava kerta nähdään ihan mereltä. Ja kohta tulossa videossa yleensä mun mormuska laskee alaspäin ja kala nousee pohjalta ylös ja terp.